Hyvät naiset ja herrat, se olisi nyt sen aika. Pistetään pilkkikausi tän talven saat käyntiin. Tätä on venattu. Tosin tänäänkin on muutama kysymysmerkki vielä ilmassa. Katsotaan päästäis mitenkään jäälle. Mä en ole käynyt tänä vuonna kertaakaan jäällä ja mitään hajuu jään paksuudesta. Tällä alueella mä veikkaisin, että pitäisi olla taas sisälahti. Mä kerron siitä enemmän tuossa myöhemmin videolla ja vähän tarkemmin missä ollaan kalastamassa. Mutta nyt mulla on tossa vermeet valmiina Salmun parkkikselle. Nyt lähdetään tonne jäälle tsekkaa, kestääkö jää, ja sit ruvetaan kalastaa toivottavasti. Jos oot uusi kanavalla, niin pistä kanava ihmeessä tilaukseen. Tästä pilkkitalvesta tulee crazy, niin et missaa sit yhtään. Me ollaan tosiaan Etelä-Suomessa merellä, yhdessä merenlahdessa. Kiva rehevä lahti, vesikasvusto on täynnä. Löytyy myös asianmukaiset pelastusvälineet. Toivottavasti tälle ei ole käyttöä. Ei näy muita ainakaan tossa kohdalla jäällä, eikä näy oikein askeliikaan. Tosin vaikea nähdä. Sitten ehkä siellä on joku jo pilkkinyt tuolla peremmällä. Se olisi tosi kiva, saisi sellaisen rauhallisen fiiliksen. Itekin vähän arko näiden jäiden suhteen. En tykkää ottaa turhia riskejä, niin siksi mä oon ootellut vähän pidempään. Että kyllä täällä Etelä-Suomessa jengi on käynyt, mutta ei ne jäätä paksuja missään nimessä ollut. Että pitää tuntea ne alueet tarkasti. Tai sitten mennä kaverin kanssa ja olla kaikki köydet sun muut, niin sitkin on aika safe. Rehellisesti sanottuna vähän jännittää kyllä. Tuossa on laituri. Keräs kurkkaa nyt, mikä homma siellä. Kaira kasaa. Pitkästä aikaa ystäväisille. Hitto mä oon venannut tätä. Te tiedätte, mä oon kyllä varmaan postaillut tästä jonkin verran. Ootte nähnyt mun postailuja someen, että kalastuskitkut on ollut kovat. Nyt on varmaan yli kuukausi edellisestä kalastusreissusta. Eli ainakin saanut laitettua kaikki pilkkikamat minttiin ja näin poispäin. Varusteet on kunnossa. Katsotaanko mies kunnossa, koska vastarit kunnossa. Eikö viime kausi loppunut mihinkään terärikkoihin? Ei. Mintus. Katsotaan paljon tässä jää. No ei sitä ihan hirveästi kyllä ollut. Siis kyllä tuossa on joku 10 senttiä, tuntuisi olevan aika kovaa jäätä. Okei, ensimmäinen tehtävä suoritettu, jäänpaksuus kestää. Nyt mä kerron teille vähän tästä kalapaikasta, miksi tää on mielenkiintoinen ja miksi mä aloitin täällä. No ensinnäkin aloitin sen takia, koska mä oletin, että täällä on ehkä paksumpi jää kuin muualla. Ja sehän piti paikkansa. Mutta mä olin tässä kesällä, tää on sellainen pieni lahti, mä olin tässä kesällä jigailemassa, kun tuossa on venesatama, tässä pystyi muutamista paikoista heittämään. Tuolta vastarannallakin oli yksi laituri, mikä ehkä näkyy tuolta. Niin sain tästä muutamia ahvenia, ei mitään hirveän isoja, mutta sellaisia niinku vähän pannukarkeen alempaa kastia. Mutta sitten tässä oli myös ihan hemmetin iso salakkaparvi. Koko lahdesta tässä kierteli. Mä itse asiassa kuvasin yhden klipin, mä laitan sen tähän näin päälle, mutta siis nämä vaikutti ihan hyvältä kalapaikat. Kuten tiedätte, rannat kalastaa, niin aina pääsee ihan jokaista spottia kolumaan. Nämä aidatkin on, tai nämä laiturit on lukittuna, niin ei tonne pääse heittelemään. Jäi kuitenkin vähän vajaaksi Lahden koluamen, joten pilkillä on oiva chanssi käydä tsekkaamassa Lahden keskustaakin. Nyt mennään pelipaikoille ja käydään katsomaan, mitä pilkkikauden ensimmäinen reikä meille antaa. Tehdään yksi testireikä. Mä oon nyt kävellyt ehkä joku parikymmentä metriä tosta edellisestä, niin otetaan vähän. No aika saman verran, ihan hyvä määrä. Tässäkin on niinku tällaisia jälleen laikkuja täällä aika paljon, et pitäisikö sellaisen päältä koittaa. Yllättävän vähän on lunta, se ei oo sit osunut tähän, koska täällä on satanut aika paljon nyt viime päivinä, mutta tästä me aloitamme. Tästä me aloitamme tämän kauden. Oho, se kolahti vähän kovaa, älkää perästykö kala. Okei. Kauden ensimmäinen pilkkireikä, let's drill it. Boksimessissä, missä mulla on kaikki kamat. Täällä on yleensä mun igaussetit. On tää nytkin varmaan vähän, naskalit unohtu laittaa.
No. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Jätetään tosta vavat esiin. Mulla on siinä muutama jigi ja tasuri. Sitten mulla on täällä 4 morrivapaa. Katsotaan niitä kohta vähän tarkemmin. Sitten täällä on mun Garmin Striker 4. Sitten siellä on drone. Nyt taas toi vielä tohon taskuun. Sieltä saa nopea vaihdettua tasuria tai jigiä. Okei, tarviiks täältä mitään muuta? En taida tarvita. Sitten lyö pilkki tulille. Testasin tämänkin vielä kotona, että varmasti toimii, koska se olisi aika nihkeet, jos ei toimisi. Ai niin hitto, mulla on jäänyt tää kesäanturi tähän. Saakaan tän irti ilman työkaluja. Voipi saadakin. Jes. Jännitys tiivistyy. Oho! Tässä on aika syvää. 4 metriä. Aloitetaan nyt tasurilla, vaikka ei enää kuitenkaan mitään tuu. Täällä sitä ollaan. Katos Berkulle, poika pilkille. Siellä meni joku alhaalla. Eka reikä ja heti tuli kalaa. Eihän ne ikinä siihen tasuriin ota. Testas morri. Mä oon kiinnostanut tosi paljon tää mun oma tekemä pilkkimorri. Mä tein 2 tällaista. No perhojahan nää on, mutta tällainen katkatyyppinen jäljitelmä. Tosi herkullisen näköinen. Joku sieltä pohjasta tulee. Aika hiljaa. Ei kelpaa toi morri. Laitetaan sitten ihan traditionaalinen ottipeli. Tää kertaa nyt varmaan aika pitkälle jo tämän päivän meiningin, että miten ne reagoi tähän systeemiin, koska kyllä tähän pitäisi nimittäin napsua. Meikin luovutetaan ekaa reikää nyt kyllä helpolla. Kyllä ekasta reiästä otetaan kala. Okei, nyt se tulee. Heti kun mä sanoin. Come on. Tulee aika määrätietoisesti. Ei kelvannut. Ei, kävi. Okei, ekas reiästä tärppi. Vaihdetaan mesta. Kauden eka reikä ei tuottanut. Mennään vähän tuohon lähemmäs kaislaa. Tässä on aika syvää, 4 metriä, mä uskon. Okei, lähdetään nyt tälle etenemään. Tuossa oli se eka reikä, missä tuohon lokki tuli itse asiassa merkkaa sen. Kävelin nyt tähän näin. Joku 10 metriä. Ja tuossa on kaislikko sit mun takana. Niin tehdään tähän reikä ja sitten yksi vähän lähemmäs kaislikkoa, niin me saadaan nyt vähän selvyys, että miten se penkka tässä menee. Ja tässä jossain piti olla kans sitä sitten vesikasvusta. Mä veikkaan, että sitä ihan vielä tuossa äskeisellä reijällä ollut, että se on lähempänä tätä kaislikkoa. Me mennään tälleen reikä kerrallaan tänään. Mä pidän teidät messissä ja katsotaan mistä se kala löytyy vai löytyykö. Tossa oli ehkä pikkasen paksumpaa jäät. Yksi tänne vähän lähemmäs kaislikkoa. Tehdään yksi vielä tänne ihan kaislikon huudeille. Okei, tässä on vielä 3 metriä vettä. Eikä syvää. Tasurille pari vetoa. Laitetaan tosta morria käden ulottuville. Tosi passiiviksi. Siellä möyrähti taas kala, mutta ei lähde yhtään nousemaan oikein. Klassinen pilkkimeininki. Hiton vaikeet. Oho. Ihan yllättävän kova riuhtasu. Se saattaa oikeesti olla hyvä kala. Ei hitto, se vei toukut. Toukon vaihtos. Ja se on vielä. Ihan voi olla ihan hyvä kala. Lähti alas kuin salaan. Mitäkään sille tuli? Ihan nättei kaloja voi olla. Noniin. Joo, ei se nyt ollut niin nätti, mutta
Kauden eka hei. Kukkoahven. Ei oteta nyt niitä messiin. Sieltä ne taas tupsahti. Onks toi yksi kala? Uhuhuhu. Toi saattoi olla ihan jees kala. Kokeillaan nyt tätä jigiä, jos nyt olisi niin sekaisin, että ne ottais siihen. Oh. Mikä hitto siellä on? Ei kotke. Mikä hitto toi oli? Siis varmasti hauki tai... Ei oo kyllä tollaista aikaisemmin käynyt. Mitä hittoa? Siis mä olin ihan omissa ajatuksissa, niin pikku ahveni ei tullut. Vähän siinä vaan mietin kaikkea niinku... En myös muista mitä, mutta siis omissa ajatuksissa vaan ja chillaili ja... Yhtäkkiä... Ja hirveä tärppi. Totta kai reaktiosta vastari, kun tuntee vavas jotain vapa pirstoissa, mä se ei tajuu sitä, koska mä olin niinku tavallaan vastarissa, kun teet sen, niin samalla sä heität sen vavan menemään. Niin mä vaan heitin vastarin, samalla tavallaan murenee mun käteen ja heitän sen menee, rupee lappoa siimaa. Tunnen, kun se vetää hauki. Iso hauki varmasti. Mut nyt tehdään silleen, mennään ihan pikkasen lähemmäs sitä kaislaa, mennään vähän tonne ineen. Ei mennä ihan kaislan sisälle, koska nyt on kuitenkin jäät sen verran heikkoja. Siellä on todennäköisesti huomattavasti heikompaa jäätä kuin tässä kaislan ulkopuolella, joten pysytään tässä niin kaislalinjan ulkona, mutta mennään ihan reunaa koklailemaan, jos siellä olisi parempia kaloja. Mä funtsin, että tuliko tässä vavas nyt jo roskaa, mutta kyllähän täällä pystyy pilkkiin vielä. Tästä voi tehdä tällaisen. Tästä kahvaa mihinkään tarvitse. Siinä on reikä. Tai 3 reikää, näette mun kamat tuolla noin. Edetään nyt tätä kaislan lähialuetta. Mä yleensä teen 3 reikää kerralla, niin sit vähän niinku ne muut 2 viimeistä saa vähän rauhoittua ja ottaa iisimmin siinä. Et kalat saattaa kuitenkin säikkyä näin matalaskin tuota kairausta, niin jos ne sitten ehtis tulla takaisin sillä välin, kun pilkkivät muita reikiä. Mut nää 3 seuraavaksi. Ollaan tässä nyt ekalla reijalla tosiaan tosta näistä kaislareijistä. Jonkin aikaa on jo tässä pilkkinyt. Eikä oo ihan jotain tuolla pientä liikettä tuolla pohjassa on. Tuossa näkee, välillä toi pohja liikkuu, eli tuossa on siis selvästi joku pohjakasvi siellä vielä. Ton niinku itse pohjan sit välissä, niin tää on nyt oikein hyvä juttu. Ja täältä kasvien alta tosiaan nousi äsken vielä joku aika korkeallekin. Tuntuu ihan hyvältä raapasut. Olisiko se tulossa siinä? Ai. Mä oon tässä koittanut ihan aktiivisesti tasuriikin aina heilutella. Saataisko me tästä tasurin yksi? Se tasuri taas jonkun sinne houkutteli. Punainen morri. Tää on aika klassinen meininki nyt, et tasuri houkuttaa hitosti kalaa alle, mut ei ne ota. Ja sit morrilla pois. Nyt ei kyllä pitäisi hirveän pitkään mennä.
Saadaan kala. Se oli pikkasen parempi. Vaikea sanoa, mutta ei ollut niinku ihan sintti. Okei, tosta tuli nyt yksi nätimpi kala. GoPro oli sammunut. Musta tuntuu, että mä löysin. Nyt ne on täällä matalas, ihan matalas. Noniin. Ja sillä oli varmaan useampi kala. Tääkin on ruokakoko. Tää taitaa olla päivä 7 se reikä. 7 reikää meni. Totas löytyy ruokoon kalaa. Nyt alkoi syöntipiikki. Hyvänkoista saffokalaa kyllä pyörii tässä ruudulla. Pitää vaan olla tehokas. Nois. Tosi nättiä ruokakalaa siis. Nyt on jackpot. Tässä on lähellä muitakin pilkkeitä. Mä huomannut, että ne saa vaan aika pieniä. Nyt pitää olla hiljaa. Hitto, siellä on isoja kaikuja. Tää koet kattoo. Tää pilkkiminen jotenkin menee aina sitten intensiivisesti, kun se syönti alkaa. Mä mä ootin tässä näin. Mä tiesin, että tässä nyt tulee niitä kaloja. Kun siitä tuli se yksi isompi, niin mä ajattelin, että nyt mä perkulle odottelutaktiikalla. Oi. Ai. Nyt on kyllä syönti päällä, ne nousee niin kuin tosi hyvin näihin pilkkeihin. On kyllä nyt ruokailu päällä. Olikohan siinä isoimmat heti sitten. Alussa tuli vähän snadimpaa. Ruokakalat saatiin kasaan. Mulla on vähän sellainen homma, että mä en oikein itse osta kalaa ikinä. Mulla on vähän sellainen periaate, että jos nyt kalastaa, niin pitää sit omat ruokakalat saada, eikä kaupasta tarvitse käydä. Ainoastaan mä otan, jos on -30 tai niitä hävikkiä menossa, niin sit mä saatan joskus ostaa, ettei mene hukkaa. Mutta tänään saatiin ruokakalat pitkästä aikaa. Ei ole tosiaan päässyt kalalle, niin ei oikein kalaruokaakaan saanut, paitsi joulun oli jotain, mutta siistiä, että saatiin ruoka-ahvenet kasaan, muutama vähän nättikin, tästä on hyvä alkaa. Tällä talven tulee hullui pilkkiseikkailuja. Pistäkää kanava tilaukseen, jos et ole niin vielä tehnyt, ja muista laittaa videolle tykkäys, jos tykkäsit tästä videosta. Ei muuta, hei. Toivottavasti tekin pääsitte kaikki pilkille siellä ja olkaa varovaisia. Jäät ei ole vielä todellakaan kaikkialla niin kuin kestäviä, että vaihtelevuutta löytyy. Joten tarkasti vaan reikiä kairaten aina kun liikkuu, niin hyvä tulee. Ei mitään, nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moro!